Ryhmä Petruskoen Balekrevin lasten taidekoulun journalistilinjan oppilaita vieraili Karjalan televisio- ja radioyhtiössä. Vierailunsa aikana nuoret kertoivat omista kansainvälisistä hankkeistaan. Nuorilla journalisteilla on monta rautaa tulessa, paljon intoa, energiaa ja ideoita. Journalistiikan opettajan Jelena Rybalovan johdolla he tutkivat ympäristöjournalismin eri muotoja, osallistuvat jatkuvasti kansainväliseen Barentsin alueen ekologiseen filmifestivaaliin, erilaisiin journalistitapahtumiin, käyvät läpi toimittajan ja lehtimiehen työn yksityiskohtia sekä tietenkin kokeilevat voimiaan ja kykyään kirjallisen työn uralla. Nykyisin taideoppilaitoksen journalistilinjan oppilaat osallistuvat syksyiseen taide- ja median laboratorion toimintaan sekä kirjoittavat parhaillaan esseitä otsikolla Maailma, jota tarvitsen. Kilpailu on alkanut kesäkuussa ja sen tulokset julkaistaan marraskuussa. Nuori journalisti Marita Aleksandrova näkee, että välillä näytti vaikealta, mutta toisaalta tuosta saadaan hyvää kokemusta ja eväitä tulevaa varten. Minä osallistun kilpailuun Maailma, jota minä tarvitsen. Tämä on kansainvälinen esse-kilpailu. Essen aihe oli minulle vaikea, mutta miellyttävä. Minä sain tietää, että minun esseni julkaistaan Kipenä-lehdessä. Tänä on hyvä kokemus.